Tervehdys kansalaiset. Tässä valtuustoryhmänä olemme koolla olleet tänään Panu Huhtanen ja aluevaltuutettu Tiina Keskimäen kanssa. Ja meillä on ollut hyvä ilta tänään ja me ajattelimme vähän päivittää ja koontia tästä valtuustokauden kaikista näistä asioista teille näin julkisesti. Olemme tehneet aloitteita ja hartiavoimin siellä yrittäneet saada läpi aloitteita, jotka ovat kansalaisten edun mukaisia. Ja olemme kohdanneet siellä vastustusta, koska ei ole annettu niin kuin hoitopolkujen järjestelyäkään rokotehaittoja kärsiville, eikä myöskään digitalisaation tuomille vaaroille niin kuin tuotu vielä semmoista valtuustoon asti vievää niin kuin vahvistusta. 10 allekirjoitusta tuli kuitenkin sille, että kun jätimme 10.6. riskianalyysin tekemisen digitalisaation mukana tuomille haasteille hyvinvointialueilla, niin jätimme sinnekin selvityksen siitä, koska digitalisaatio tuo mukanaan myös meille kansalaisille semmoisia asioita, mitkä ei ole meille ollenkaan hyväksi, jos katsoen pitemmällä tähtäimellä. Nimittäin jos ajatellaan valtioneuvoston selonteko 16 kautta 2022 selonteossa tuodaan esille, että hyvinvointialueen sisällä tulisi olemaan tulevaisuudessa myös eduskunnan tulevaisuusvaliokunnan mukaan tulisi olemaan vyöhykkeet, smart cityt, älykaupungit, joissa jokaiselle kansalaiselle tulee oma digitaalinen identiteetti, digilompakko, sosiaalinen pisteytysjärjestelmä, rokotestatus sekä myös hiilikrediitit. Nämä asiat on semmoisia, että tuossa päätöksessä, minkä sitten saimme tuolta valtuustolta tai tuolta aluehallitukselta, niin siellä todettiin näin, että Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella noudatetaan jo nyt hyvää hallintotapaa, mikä mahdollistaa riittävän ennakoinnin sekä riskien ja vaikutusten arvioinnin. Kattava riskianalyysin tekemiseen yhden hyvinvointialueen voimin vaatisi valtavaa moniammatillista panostusta ja osaamisen kehittämistä, mikä tästä taloudellisessa tilanteessa ei ole mahdollista. Ja tähän liittyen kuitenkin me halutaan todeta, että koska tämä valtioneuvoston selonteko 16 kautta 2022 poistettiin eduskunnan sivulta, se löytyy kylläkin tällä hetkellä vielä tuolta Edilexin puolelta, niin jos tämä puuttuu ja ihmiset ei saa tietoa tästä valtioneuvoston selonteosta, missä on nämä kaikki digitaalisen identiteetin, digilompakon, sosiaalisen pisteytysjärjestelmän sekä rokotestatuksen ja myös tämän hiilikrediittien osalta, että se sisältyisi tähän kansalaisvelvoitteen täyttämiseen, että ihminen voi ylläpitää omaa olemista ja elämistään täällä hyvinvointialueella, niin jos se edellyttää tämmöiset sosiaalisesti ja sosiaalijärjestelmän kannalta ja sosiaaliturvan kannalta kyseenalaisia järjestelmiä, niin tähän pitää puuttua niin, että tämmöistä tietoa ei saa ihmistä pimittää, vaan ihmiset tulee saada tietää, mitä on suunniteltu heille tällä hyvinvointialueella ja muuallakin. Koska avoimuus edistää demokratian ja oikeusvaltion periaatteita, ja sen tähden tämä sisällön pitäisi olla aina asianmukaisesti esillä ja saatavilla kansalaisille, koska selonteko ei saa tarkoituksella eikä muutenkaan poistaa julkisuudesta, mikä oli tässä vähän aikaa sitten, että se oli poistettu tämän aloitteen jättämisen jälkeen. Että tämmöisiä asioita tulee esille, kun tehdään aloitteita kansalaisten hyvinvoinnin ja edun puolesta. Että meitä vastaan ei ajatella ehkä kaikkialla niin hyvin meitä kansalaisia kohtaan. Me valtuustoaloitteen tekijät olemme olleet kansalaisten puolella ja nyt joku toinen instanssi on ollut tavallaan häiritsemässä sitä, että saataisiin niinku tätä asiaa, koska julkisuusperiaate on keskeinen osa kansanvaltaista järjestelmää ja se edellyttää hallinnon avoimuutta, niin sen tähden me ollaan liikkeellä tässä. Kiitos.